Katsotaan vielä lopuksi toi Omakanta erikseen. Onko vielä joku, joka ei ole käynyt Omakanta-palvelussa katsomassa omia tietoja? No niin, nyt tänään sitten illalla. Joo, näin on. Tiedät, että se löytyy niin kuin, onko täällä sitä sivua? No, kanta.fi-sivujen sieltä nurkasta ja omakanta.fi, sillä osoitteella se myös sinne yhdistyy pankkitunnuksille. Eli se omakanta ei ole niin oma tietovaranto tai varasto, se näyttää sitä, mitä potilastiedon arkistoon on kirjattu. Myös sähköiset reseptit tietenkin näyttää. Ja se perustuu siihen palvelutapahtumaan, se näyttäminen. Ollaan puhuttu sitä palvelutapahtumasta, eli käytännössä se näkyy niin kuin sen palvelutapahtuman päivämäärällä ja siitä aukeaa sitten tiedot. Potilastietojärjestelmä arkistoi palvelutapahtumaan jo ennen kuin se sisältää hoitotietoja, eli se käytännössä siis muodostuu ajanvarauksen yhteydessä muun muassa, niin silloin oma kannassa voi näkyä tämmöisiä tyhjiä palvelutapahtumia, missä ei vielä ole mitään kirjausta, että niin, sanottiin, että 5 päivän sisällä pitäisi kirjata, mutta ainahan se on parempi, kun ne tulisi sinne välittömästi, koska ihmiset ehkä menee hyvinkin aktiivisesti katsomaan sitten, niin, että mitä se lääkäri sinne kirjasi. Ja Omakanta näyttää vaan niin kuin se, mitä on kansallisessa koodistossa, näkymät ja otsikot. Eli näyttää tietoja sen mukaisesti. Tästä jo vähän mainitsinkin, että tästä alaikäisen tietojen näyttämisestä Omakannassa, niin nyt ei enää ole rajoitteena se täysi-ikäisyys, vaan myös alaikäiset näkevät omat tietonsa. Voivat mennä katsomaan Omakanta-palveluun. Ja nyt tuli viime kesänä, kun se nyt tuli loppukesästä se, että alle 10-vuotiaiden lasten tietoja voi huoltajat käydä katsomassa. Näkee resepti ja terveystiedot. Se, että mitä niin kuin tehdään 10-17-vuotiaiden kohdalla, niin sitä vielä pohditaan ja se on työn alla. Eli alaikäisille ja huoltajille näytetään loppukesän jälkeen muodostuneet terveystiedot. Täysi-ikäisen puolesta asiointi Omakannan kautta se ei ole vielä niin kuin mahdollista. Sitäkin mietitään. No, tuossa näkyy se sivu kansalaisille ja Omakanta-palvelut löytyy sieltä. Palvelunappi sieltä reunasta. Ja mitä siellä näkyy? Siellä näkyy terveystiedot sivulla, käynnit ja hoitojaksot niin kuin siinä aikajärjestyksessä, uusin ensin. Ja kun sen käynnin tai hoitojakson tiedot avaa, niin silloin se avaa sitten kaikki ne kirjaukset sieltä myös näkyviin. Ne merkit näytetään sillä lailla näyttömuodossa, eli sellaisena kuin potilastietojärjestelmä ne on arkistoinut. Tuolta avohoitokäynniltä näkyy suurin piirtein kaikki, mitä sinne on kirjattu, mutta sitten hoitojaksoilta ei näytetä niin kuin koko kertomusta, vaan nimenomaan tämä yhteenveto lisänäkymälle viedyt tiedot näkyy hoitojaksoilta. Siellä ei näytetä riskitietoja niin kuin siinä palvelutapahtumakohtaisesti, koska riskitiedot näytetään omassa riskitiedot-osiossa. Se on siellä valikossa oma osio, mikä on näitä riskitiedot. Samoin tutkimukset näytetään omassa tutkimukset-osiossa. Ihan niin kuin diagnoositkin näkyy myös siellä. Ja toi läänäkymä siellä ei näy mikään tämmöinen yksittäinen lääkemerkintä, esimerkiksi hoitojaksolla sitä ei näy, mutta näkyy sitten tämä voimassa oleva lääkitys, kun se on tarkistettu, niin se näkyy siellä sitten. Tuo eräs näkymä, mistä mä puhuin, mikä oli sen toisen henkilön itsestään kertomaa tarinaa, niin se ei näy Omakannassa, eikä nämä hoitokertomus
kirjaukset, päivittäiskirjaukset ei näy. Ja sitten tietenkin tuo viivästäminen viivästyttää tietojen näkymistä. Tässä on kuvaa. Kuva sitten niin siitä, että mitä sitten palvelutapahtumasta näkyy, niin tämä on vähän samanlainen, kun me katsottiin sen rakenteisen kirjaamisen mallikuva, että miltä se näyttää. Täällä on näkymää, kirjaajaa, tällä näkyy kirjaaja ja toimipiste, ajankohta. Ja sitten täällä näkyy vaihetta ja otsikkoa ja näitä kirjauksia. Suurin piirtein samalla tavalla kuin katsottiin sitä rakenteisen kirjaamisen kuvaa. Sitten suun terveydenhuollossa, tässä muuten näette tämän valikonkin, mikä siellä sitten näkyy, että tässä on reseptit on ja terveystiedot, täällä on diagnoosit, riskit, käynnit, luovutukset, lausunnot, tutkimukset ja sitten on suun terveydenhuolto on erikseen. Niin suun terveydenhuollossa tämmöinen hammastarkastusnäkymä, HAMKO, niin siellä esimerkiksi näkyy suussa olevien hampaiden lukumäärä ja hampaat, jossa on alkava vai pysähtynyt reikä, niiden lukumäärä. Eli se näkyy tämmöisenä tekstitietona se sitten suun tämä hammastarkastustieto. Tutkimukset sidotaan tosiaan siihen palvelutapahtumaan, niin kuin meillä oli siinä palvelutapahtuma esimerkissä se kuvassa se esimerkki, että siinä kun oli se käynti ja sitten oli se röntgen ja laboratorio ja vielä puhelinsoitto, niin ne kaikki muodosti yhden palvelutapahtuman ja ne löytyy sen palvelutapahtuman alta ja sitten ne löytyy sieltä tutkimukset otsikon alta myöskin ja kun ne tutkimukset voi olla tehtynä eri päivänä, kun se itse palvelutapahtuma oli, se käynti, niin silloin ne voi näkyä vähän eri päivämäärillä. Se on pikkasen hämäävää, mutta näin se niin kuin menee. Se on huomioitava. Saattaa löytyä eri päivämäärän alta. Varsinkin, jos joku laboratorion kestolähete, niin silloinhan niitä laboratoriotutkimuksia on sitten niin kuin usealle päivälle. Ne on kaikki kuitenkin sidottu siihen aikaisemman päivämäärän palvelutapahtumaan. Tässä näkyy sitten esimerkki kuvassa niin laboratoriotutkimuksista. Täällä on niin kuin tutkimuspyyntö, tehty tutkimus, sen nimi, lyhenne ja sitten tulos ja viitearvot. Eli näytetään ihan tuommoisenaan sitten näyttömuodossa. Diagnoosisivu. Täällä on diagnoosikoodit. Minkälaisia diagnooseja on sitten niin annettu tälle kyseiselle potilaalle. Näkyy tuossa luettelona. Sitten kun valitsee sen diagnoosin, niin sit näkee siihen liittyvät käynnit ja hoitojaksot. Jos katsoo vaikka tuo altistuminen auringonvalolle, niin mitä sen tuosta kun klikkaa, niin sitten että millä käynneillä siitä on jotain kirjattu. Kriittiset riskit näkyvät myös. Ja täällä myös näkyy samalla tavalla, niin kuin oli aikaisemmin puhetta, että riskejä kun kirjataan, niin siitä on erilaista tyypittelyä, että millä tavalla se riski määritellään. Niin se näkyy sitten täälläkin, että on niin kuin nimi ja kuvaus, mutta sitten on niin kuin muut tiedot. Varmuusluokitus on varma, pysyvyysluokitus on pysyvä, milloin se on todettu ja kuka sen on todennut tämmöistä erittelyä. Sitten kannattaa miettiä siinä omassa organisaatiossa tosiaan, että kun ne näkyy ne tiedot siellä Omakannassa niiden käyntien jälkeen, että mikä on esimerkiksi meidän organisaation tapa, että kuin nopeasti ne tulee ne tiedot näkyviin, tuleeko ne saman päivän aikana vai tuleeko ne huomenna vai kannattaako odottaa pari päivää. Esimerkiksi jos yöaikaan viedään niin siitä potilastietojärjestelmästä vasta kaikki kirjaukset eräajona sinne kantaa, niin kannattaa sanoa, että elä vielä mene tänään katsomaan, että mene huomenna. Silloin ne näkyy. Eli tämmöiset omat käytännöt
ettei tule turhia soittoja sitten. Ja hyvä, että koko henkilökunta on niin tietoinen tästä asiasta ja ne osaa neuvoa sitten, jos joku kyselee. Täällä on tämmöinen materiaali kantapalvelujen käsikirjasta. Omakanta-ammattilaisen näkökulmasta, niin täällä on ihan hyviä toimintaohjeita nimenomaan organisaatioille siitä, että mitä kannattaa ottaa huomioon ja millä tavalla kannattaa ohjeistaa niin kuin henkilökuntaa käsittelemään näitä asioita. Kun sieltä kuitenkin tulee kaikenlaista kyselyä saattaa tulla, jos on aktiivisia ihmisiä, niin kun ne näkee siellä lukee Omakannasta jotain, niin osa voi olla aktiivinen. Eli kannattaa esimerkiksi, jos virhetilanteita syntyy, tämähän on kuitenkin inhimillistä toimintaa, niin saattaa syntyä virhetilanteita, niin miettiä organisaatiossa tarkkaan, että millä tavalla virhetilanne selvitetään. Että kenen potilas on ensisijaisesti yhteydessä, että jos hän huomaa jonkun virheen Omakannassa. Eli on oma toimintamalli, joka myös esitetään niin kuin näkyvästi, että mikä se meidän toimintamalli on. Miten toimitaan, kun potilas ottaa yhteyttä? Keneen ottaa? Ja se, että puhelimella varmasti monesti otetaan, niin osataan ohjata potilas sitten siihen oikeaan paikkaan, missä sitä selvitellään. Eli kannattaa kuvata tämä toimintamallin rooli. Että kuka on se ihminen, miten hän toimii, miten hänelle saadaan nämä yhteydenotot helpoiten, ja missä tilanteessa otetaan sitten yhteyttä potilastietojärjestelmän toimittajaan. Tämä kannattaa miettiä ihan sen takia, että jos näitä kysymyksiä rupeaa tulemaan, niin siihen menee ihan turhaa niin kuin aikaa ja resursseja ja energiaa, jos kuka tahansa sillä rupeaa tätä selvittämään. Kun joku on tähän asiaan perehtynyt, ihan heti tietää, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle ja mitä kannattaa kysyä ensimmäisenä siltä potilaalta esimerkiksi. Eli jos sen tiedon pitäisi näkyä, niin esimerkiksi tietojärjestelmätoimittajan kanssa voidaan selvittää sitten, että onko ne asiakirjat arkistoituneet oikein. Täällä puhutaan nyt arkistonhoitajan käyttöliittymästä, josta ei ole tänään puhuttu, mutta siinä vaiheessa, kun te liitytte kantapalveluihin, niin toi tulee tutuksi teille. Mutta sen kautta selvitetään, että onko se ensinnäkään arkistoitunut se asiakirja. Katsotaan, että onko sellainen kun nämä otsikot ja mäppäykset oikein, että se löytyy niin kuin oikean otsikon alta. Jos on kyse tutkimuksista, katsotaan, että milloin lähete on tehty, onko se sidottu oikeaan palvelutapahtumaan, onko sitä viivästetty mahdollisesti sitä tulosta. Ja jos vielä edelleen niin kuin ei löydy sitä syytä, miksi tietoa ei esimerkiksi löydy sieltä, niin sitten viime Kelassa otetaan yhteys Kelan tekniseen tukeen. Mutta Kelan tekninen tukikin toivoo, että heti ei heille soiteta ensimmäisenä, jos niin kuin tietoa ei näy, vaan katsotaan ensin ihan niin kuin rauhassa se, että onko siihen joku muu syy, onko se tieto vielä arkistoitunut. Niin miettikää tämä toimintaprosessi omassa organisaatiossa. Apua löytyy noista linkeistä, niitä kannattaa avata ja katsoa, mitä siellä on. No niin, kiitos. Se oli sitten Omakannasta.